Me kinuttiin aika pitkään, että me päästään pelaamaan, mutta se valmentaja oli, teillä on vaan villasukat, että ei tänne saa tulla noilla. Mutta me kinuttiin niin kauan ja sitten se loppupeleissä päästi meidät pelaamaan loppupeliä. Ja sitten isä katsoi, kun muutama kerran oltiin vähän myöhässä ja hikisenä, niin sitten se laittoi sisko meidän perään ja näki, että me mentiin niin kuin näihin harjoituksiin. Niin isä oli käynyt sitten meidän tietämättä puhumassa tämän valmentajan kanssa ja ne oli sitten sopinut, että he varmasti järjestää jotain tämmöisiä talkootöitä, millä te saatte maksettua näitä maksuja ja tietysti myös kenkiä varten joutuu tekemään talkootöitä. Siitä se lähti ja se oli kyllä hieno aika, kun sitten me saatiin olla osa sitä joukkuetta. Jalkapallo on silloin oma kieli ja et sä voit niin kuin olla osaamatta yhtään sanaa siinä maassa, mihin sä meet, niin sä voit pelata niiden kanssa. Siinä tutustui hirveästi uusiin ihmisiin ja suomalaiseen kulttuuriin sitä myötä. Ja, niin se oli se helppous, että pelaajat ja ihmiset otti meidät tosi hyvin vastaan, vaikka me oltiin muualta tulleita. Et se oli semmoinen pelastus. Et silloin kun me oltiin pelaamassa, niin ei sitä edes muistanut, että on sotaa. Ja että joku läheinen on voinut kuolla sen ajan, kun sä oot potkimassa palloa. Että murhe ja ne arjen niin kuin tällaiset ongelmat unohtuu. Että kyllä jalkapallo on niin kuin läpi elämän meidän, totta kai perheen lisäksi, tärkein asia.